Terve. Juomatehtissä täällä on Lesters Vixinsin Rans Racing Sota. Ränsikaasti kemmakuinen limu. Joo, kuulostaa. En tiedä sanoisiko mielenkiintoiselta, mutta vähän, ehkä vähemmän mielenkiintoiselta. Hyi, mitä tuo haisee. Pelottaa maistaa. No, pakkohan se on, kun on 15 euroa tästä maksanut. Että kippis vaan. No tuo maistuu sitten semmoiselta ränssisalaatin kastike hommalta. Mutta ei sitä kyllä limppariin pitäisi laittaa. Uskaltako ottaa vielä toiseen hörpyyn? Ei. Ei, ja vielä kerran. Ei. Tämä saa huikeat 0/5 arvosanaksi. Hyi saakeli. No, mukavat päivän jatkot. Se on morjes.